Päivää ihmiset. Mulla on, tai iltaa, mulla on tässä tällainen aika erikoinen kombo, eli mulla on tää videokamera, jossa on tämmönen sähköinen gimbali, eli vakautus. Mut sit mulla on vielä tähän ylös-alas suuntaan, siis tämmönen vertikaalinen jousivakautin, ja sit mä oon tommosella yhdellä lisävarusteella laittanut tämmösen säädettävä videovaloon. Mä vähän testailen tätä ja mä laitan kuvan näkyviin teille tästä myös. Samalla mä kuvailen vähän tai katson näitä pimeä säätöjä tai hämärä kuvaussäätöjä. Täällä sataa, että pitää pysyä vähän tässä katoksen suojassa tää kamera, nimittäin ei ole sääsuojattu. Mennään tänne auto. Se on latautunut tässä. Tääkin on kyllä testattava, että miten tää mun jousiviritelmä toimii. Ja miltä tää näyttää vähän tummennetun lasin läpi. Että tulee tuohon tuulilasille jonkun verran. Kyllä se varmaan näkyykin. Mä ajattelin käydä katsomassa vähän, että mitä tuolla kylän keskustassa näyttää. Keskiviikko iltana tässä kahdeksan korvilla. Mulla ei ole ihan väritasapaino ilmeisesti, kun nuo katulamput on tommosia kellertäviä, mutta ne ei ole taida olla ihan kohdalla, että täytyy tehdä sitten tuossa jälkikäsittelyssä se. Tämä mun kamera varsinaisesti ei ole kyllä sen enempää kuin se ei ole sateeseen suunniteltu, niin se ei ole tämmöiseen tilanteeseen käyttösysteemeiltään näiltä nappuloilta ja muilta ei ole kyllä suunniteltu. Esimerkiksi toi kuvauksen aloitusnappula, sen nyt voi aloittaa myös tuosta mikrofonin kautta, mutta se on niin pimennossa, että sitä ei kyllä, se pitää aina käsikopelolla vähän niin kuin etsiä. No joo, me tullaan tähän kylän keskustaan Savitaipaleella ja ajetaan tuolta S-Marketin kautta. Siellä paloasema. Niillä oli tänään ollut joku maastopalo ilmeisesti. Mulla on nyt white balance, eli väritasapaino on automaatilla ja se näyttäisi aiheuttavan sellaisia ilmiöitä, minkä takia mä täällä olenkin, että mä selvitän tätä. Tää antaa tommosia vihreä sävyjä, se on hauska nähdä, että saaks ne ylipäätään jälkikäsittelyssä pois. Ja tässä on Savitaipaleen yksi kolmesta latauspisteestä tässä.
Niitähän on kolme. Yksi on urheiluhallilla ja sitten kolmas on koulun takapihalla. Itse asiassa näitä on neljä, koska tuossa on kaksi paikkaa. Kauppa käy vielä näin täällä myöhempäänkin. Täällähän on kylällä kaksi kauppaa. Tää osuuskauppa S-Market ja sitten on K-ketjuun kuuluva kauppiasvetone K-Market. Itse käyn molemmissa tätä nykyä enemmän kuitenkin S-Marketissa ja yksinkertaisesti siitä syystä, että hyvin pitkälti samat tuotteet, kahdet hinnat, joka ikinen ymmärtää, mitä se sitten tarkoittaa. Mä ajan tuohon torille ja katsotaan vähän vielä, että miltä siellä näyttää. Tässähän on käynnistymässä varmasti, tai oikeastaan on käynnistynyt muutaman rakennuksen purulla. On käynnistynyt tämä keskusta-alueen jonkunlainen saneeraus. Vaikea sanoa, että mitä siitä sitten tulee. Toivotaan, että toi sade olisi vähän lakannut. Mennään ulos. Täytyy kuvata suht nopeasti. Tässä on Sahrami, keskustan ainoa varsinainen ravintola. Siinä on tää K-Market, minkä ohi juuri ajettiin. Tässä on osuuspankin kiinteistö. Siinä on pankin lisäksi viinakauppa, R-kioski siitä häipy. Ja tuon talon päädyssä on kahvila. Ollaan tässä torilla. Pakko mennä sisään, niin kovaa tulee vettä. Tuossa on tollan paljon puhuttu esiintymislava. Se on ruma, sen vieressä on kioski. On kuullut huhuja, että ne siirrettäisi johonkin, vaikea sanoa. Mä olen täällä Savitaipaleen keskustassa torilla. Hiljastoin joku auto silloin tällöin menee harvakselta. Yksi ihminen tuossa tuli kaupasta. Tää on melkoisen hiljasta, niin kuin kaikkialla Suomessa lukuun ottamatta ehkä näitä kasvukeskuksia, pääkaupunkiseutua, Tamperetta, Oulua, ehkä Turku siihen mukaan vielä. Kyllä nämä on niin hiljentymässä. Ja näin, täällähän oli semmoinen tekemisen meininki ja paljon tehtiin näitä rakennuksia tänne ja muuta 60-, 70- ja 80-luvullakin vielä, mutta sen jälkeen tämä on niin kuin jämähtänyt. Ihan niin kuin nämä olisi koko lailla niin kuin jätetty. Onko Suomi sitten köyhempi kuin 60-70-luvulla? Ehkä, en tiedä. Kyllä mä vähän luulen. Luulen, että siinä on käynyt niin, että ihmisten läpi näitä asioita ei tehdä eikä rakenneta. Kiitos kun kattelitte. Nyt on pakko mennä sisään sataa sen verran.